Hyvää päivää ja nyt tulee Aarrearkun unboxaus ja avataanpa teippi. Katsotaanpa mitä täällä on. Täällä on näyttelevä aika siistiä. Nyt tätä vielä teippi pois tätä nurkasta ja tätä nurkasta teippi pois. Tätä ekana tulee niinku munaranaatti. Lentokone ja tää tulee 2 kappaletta. Sitten mitä nää on? Lepakkoja 3 kappaletta, paukkumattoja 3 kappaletta ja punapommeja 2 kappaletta, heinäsirkkaa 1, tänään tykinlaukaista 2, ekokranuja 1 ja Diamond-tulivuori ja Conic-tulivuori. Sitten tulee näitä pirunvanteita 4 kappaletta ja meteoriitteja. Siinä se on, joo.